Joo, yksi semmoinen asia vielä tuli mieleen, että silloin, niin kun meillä oli sitä tietopalvelua siinä, niin muistaakseni maisteri Pärssinen lähti parin muun kansanedustajan kanssa, sai tehtäväksi ottaa selvää Länsi-Saksan parlamentista, että mitä ne on nämä poliitikkojen avustajat. Ja sitä selvitettiin, herrat teki Bonnin matkan ja raportoivat sitten. Ja lopputulos oli siinä vaiheessa vielä, että ihan hyvä, mutta ei taida vielä meille sopia, koska se on niin hassua, että mitään ei sallittaisi uutta ja tämmöistä, joka helpottaisi työntekoa, niin, ja aika ei ollut vielä kypsä sitten siihen, että täytyy muistaa, että se on aika rankka homma kansanedustajalle, jos sinulla ei ole, että sinä voi itse ruveta palkkaamaan, ei se sovi tämän parlamentarismin luonteeseen, että se on rahasta kiinni, niin tämä muutos, mutta se oli tässä niin kuin kirjaston edustajaa käytettiin myöskin, hän oli saksan kielen taitoinen tämä Pentti, ja he kirjoitti ihan hyvän raportin aikanaan, mutta sillä oltiin rakentamassa tulevaisuutta.